Meillä on paljon, aika paljon rakkautta ilmassa tuolla kopissa tänään, kun astelit sinne. Mikä oli fiilis? No tosi hyvä ja oli tosi lämmin vastaanotto ja kiva nähdä tuttuja kasvoja tuota, kopissa paljon. Että varmaan 98% tunsi jo ennestään joukkueesta, niin oli hieno tulla takaisin ja kiva, että päästiin sopimukseen. Niklas, Savi's back. How does that feel? Terrible. No, it's great. Love that guy. Been texting him kind of all summer about his situation, hoping he would come back. So it's very nice that he's back. Great guy off the ice and even better on the ice. Yeah, I mean, he's one of a kind. So when he walks in the door, it's like he's been here for the whole training camp. I think the guys were happy to see him back. We have a lot of young guys this year, so adding a little bit more veteran experience. That's the guy's won a couple championships, got a gold medal, so good to have him back. Niin tuntuuks yhtään sellaiselta, no eihän tässä nyt ole edes oikeastaan oltu pois? No niin, siis pari viikkoa tuli myöhässä, niin ei se oikein sille tuntunut, että on jäänyt niin sanotusti mistään paitsi vielä, että sarja alkaa 3 viikon päästä, niin sitä odotellessa ja siihen treenatessa aikaa ihan hyvin. Kerro vähän, miten kevät ja kesä meni. Tietysti olit pitkään leirityksessä mukana, kisat jäi valitettavasti vamman vuoksi väliin, mutta mitä sen jälkeen tapahtui? No sen jälkeen kuntoutettiin hyvin sitä vammaa ja iso kiitos Matias Sarvelalle, UFA fysiikkakoutsille, että se reenasi mukaan 6 viikkoa ja kuntoutettiin jalkakuntoon ja nyt mies on elämänsä kunnossa. Talk a little bit about his effort on the ice. What does that mean to the team and what are the kind of the strong points of his game? Yeah, I mean, he's 35 and to see a guy work that hard day in, day out, sets a great example for the younger guys. And obviously when you watch him play, it's pretty apparent that he's one of the hardest working guys on the ice and he never gives up. And for a guy with his skill set, usually guys don't work as hard as he does. And I think it's just great for the culture of the team. And like I said, we're really happy to have him back. He just accepts, you know, taking the puck to the chest or letting it go in, which is huge when you're a shooter. And he's very good at it. I think he takes a lot of pride in being in front of the net. That's where he really uses his skill. Even though it looks simple, but he's really good at it. Not everybody is. But just to have him back, he's a hard-working guy, good leader. So it's great. Kerro vielä ne tavoitteet. Mitkä tavoitteet on tulevalla kaudella? No, tavoitteet on ihan selkeästi pelaa henkilökohtaisesti paras kausi tähän mennessä KHL:ssä ja joukkue pudotuspeleihin ja sitä sitten siitä kohti kaverikappia. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.